estás harto de pizzas y French fries. Así. Äänet on niinku kuuntelut, katso satana saksalaista kääpiöhomopornoa. Vaista sinä nyt vittu. Tuntuu niinku Ikeneessä sisäpuolella. Ikeneen sisäpuolella? Tää on ulkopuolella, mutta... Trendi salamiakki ennen habanerosynttiä ja yskillä jälkeen. Hyvää tuntia. Kaikille pikkusen pölyille hyvä kokta. Kannattaa kokeilla, ei tunnu missään. Kyllä kuolee, kun enää suusia tulee klyyvarista. Tähän pitää ehdottaa sitä extreme eating jätkiä. Jenkellä tuntui niin vaikealta pelkää salamakin syönti, niin Jarkko on vaan pikkusen... Pikkusen normaali amerikkalaiset läpi. No niin, 112. Ei me vielä jouta soittamaan. Mitä sitä turmia? Tähän vois, tässä voisi muuten kokkella joku kerta. Ostetaan apteekissa kalakkipillereitä. Neutralisoiko se tuo väkevä mausuus? Ei me rappaleta semmosen tuhlaan. Vittu, mulla alkaa taas kieltä polttele uudestaan. Mikä vitu kestohomma tää? Kiitos sen mä tarvitsen. Nyt tuli jo kuvalatti. Siinä on se ikkuna, niin mä näytin sitä jälkeen se pihalla. Kuola tuli jo ulos. Mitäs me teemme samaan lattia? Mä ton pesu aikaa. Jos meinaa tulla oksennus, niin käänny vähän sen. Ei pelko. Aivan vaan, että suuta polttelee. No en ois kyllä arvannut. Oliks toista? ei missään nimessä. Kyllä tuo oli sarkasmi. Mikin karpaleita osaat? Ota sen. Onko helvetti, että oli hyvä? Joko helpottaa? Alkaa se pikkuhiljaa jo helpottaa. Eipä tää sittenkin häviä. Se on kato nää jälkinautinnot. Joo, jälkimainin. Kyllä tää sätkä on huono idea habanerin jälkeen. Voi vittu, tää on huono idea, mutta ne voi lopettaa kesken. Menitpä sinäkin totiseksi vääksi aikaa. Joo, ei se ollut, voi sanoa ihan suoraan, ei ollut kyllä mikään niinku nautinto. Eikä tykännyt kyllä kissakaan. Ei, ne lähti heti pois. Ainut viisas. Kissalle tarvita hapaineroa, niin nyt räppää tassulasta. Onko sulle pysyä? Aiku kiva, nyt alkaa polttelemaan huuliaakin. Joo, mulla poltteli huulia ja kieltä ja kieli ei vieläkään niinkä ok. Annapa vision machine. Oh, joo. Vittu toi helppoa. Ei Jarkon tuskaa nyt näin. Viisi. Joo, kyllä parhaimmat on jo mennyt. Näkeekö höyryä, kun mä tulen suusta, kun hengittää? Devil boy. No on se, kun katsotaan.